Karna. Karna, miten me lähdetään tänään pelaamaan? No en tiedä se mitään. Lähdetään sitä kuuluisaa omaa peliä. Oma peli. Annetaan kova paine. Heimo, sä oot tänään miikitetty. Onko sä valmis pelaamaan? Onko sä valmis voittamaan? Oo, tänään voitetaan. Tänään otetaan 4 voittoa. No niin hyvä. Tää on meidän päivä. Logopommi. Oho. Pysyyköhän tää tässä? Lenni, se voi mennä poikki sit se maila, kun Aku hakkas sitä viimeks niin paljon. Kyllä mä väitän, että Lenni on aika taitava. Missä sun lippist on? Häh? Äijä ei näe mitään, kun ei lippist. Ei, se on nyt ihan huono juttu. Sitä ei enää sanoa. Ei kertaakaan enää. Oli päästä ei halvalla. Hieno. No niin. Hei! Ei. Lennut alla paitsiot. Vaiha. Ei lennu, se on mun hanten. No niin. Ja tää lähti tällä liikkeelle. Alla vaan, me vaan. Aku uudella mailla, niin pystyy ampuu mistä vaan. Mä otan. Liiku. Hei! Ammu! Käänne. Oh, sorry. Oi! Hyvä pato. Nopee. Hei! Come on, boys. Hyvä pato, hyvä viimeistely. Hieno syöttö oli itseltäkin kyllä, ei pääs mihinkään. Mikä se meidän viiva on? Toi sininen. Oot ylempää vaan. Anna appeli mulle. Hyvä Karina. Oh. Hei! Vaja! Nyt voidaan alkaa laittaa sitä pussiin sitä. Oli hyvä pyöritys siellä alle. No niin pitkiä, jos on vähän rauhakselta, siellä pyöritään kulmassa. Ja suoraan syötästä vedetään ja vedetään paljon. Et sä nyt siinä voi olla? Metri. Pidä. Hyvä korho! Meijä! Ilmani. Aina pitää huutaa meijä. Aika kamppailutilanne oli. Vallehanto kovuutta. Jalos! Hyvä Lenni! Mä otan tää! Hieno! Oot vasen. Oot patu ylempää. Hei! Jep! Oh. Onko se 1-1 vielä? Ei. Hyvä korho! Ei oo! Pidä! Hyvä Valle! Jaa!
Joo, vedä vaan, vedä! Käännä, käännä, käännä! Käännä pois tuolla kaikki sieltä! Käännä, käännä, käännä! Mikä peli tää oli? Onks tää se kaksi maalia? Tosta läheltä. Happeli vetää se aloituskin aika tossa pois sit. Laita niin lähellä palloa mailla kun pystyt, muuten se vetää se siihen väliin. Ei, mä en hävi. Hieno. Oi! Kaks! Hei! Karno! Mennä! Hei! Hei! Toktinen aloitushäviö ja maali siitä aloituskuviolla. Olle. Älä tuu, älä tuu, älä tuu! Nyt voi tulla. Levi, Levi! Tänne vähän jotakin, että saa. 2.5 minuutin pätkä tulee äijästä. Aku käyttää, kato se uut maailma. Toinen puoli. Ei. Hyvä äijä. Hei, pieni, pieni, pieni. Mennä, mennä! Hyvä yri oli, Leivi. Täytyy ainakin tasapeliin taisteli. Veetu! Hei! Joo. Ei voi vetää niinku lätkäs. Tää vetää säbärännäreit. Nyt täytyy hyökätä, nyt täytyy hyökätä. Tee siitä! Hei. Nyt tarvitaan voitto. Kaks ykkönen! Oi! Hyvä Leevi! Ottakaa siitä! Käy heittää vähän kolalla viulua. Ei mä tiedä, onko vähän. Hieno Karna. Hei. Se oli tärkeä voitto. Penikois tuntui ihan mukavasti noin suunnanmuutokset. Okei, okei. Tuo, tuo, tuo! Hei! Ette te nyt voi vaihtaa tossa! Miten aikaa siellä? Sillä pari yksitoskin tää. Ei kun nää kaks äijää, mä olin yksin täällä. Hyvä Valle! Hei! Mitä siellä tapahtuu? Valle, Valle heitti Ertsi mailan kattoa. Latea, latea! Lataa! Oi! Ottakaa siitä! Hyvä Emeli! Hyvä, hyvä haki. Toi ei kyllä längeistä päästä ollenkaan. Ei, tää on muutenkin aika hyvä. Oh. Peli. Sniperi! Kato! Tässäni ottaa ratkaisua vaimekkään. Oliko siivo? Maalin jälkeen vaihdetaan. Austin Matthews, kärkirannari. Äijä eilen jäi harjoittelemaan jää jälkeen kärjel tosti rannari yläkulmaa. Tais mennä punaisesta. En mä nähnyt sen. Joo, en mäkään. Mites toi? Mennä vaan! Oi! Kyllä siki tulee. Tulee. Äijä pinkoo kauheet vauhtia aina. Ei, pitää palata enemmän päähän. Ei kun sä oot aika eläinjulta pallo kans. Onks täs korkeat mailla vai ei? No en tiedä, kaikki huito ainakin tuo pääkorkuudelle.
Toi ottaa kyllä hyvin kiiltoa maaleille. Karo! Tienokarna! Kyllä sä yhden maali sait videolla. Musta jatkaa. Noniin. Se saatto mennä meidän keijä suoraan. Sinun maali teki, Äkki kuolema! Karna aloittaa! Karna sä eteen jokaa. Kamal kolmas. Mä oon neljäs. Hei! Ainakin pelis pisti. Ai! Oho, ottiko räpylää? Siis kumpi? Viis ampuu. Äkki kuolema. Jos ei viidestä. No, Aleksi, miten meni pelit tänään? No, vähän hidas lähtö meillä oli siihen alkuun, mut parannettiin, mut ei tällä kertaa riittänyt ihan. Ei ollut ihan niin hyvä peli kuin viimeksi. Joo, tosiaan. Kaksi kertaa me juostiin kaverijuoksi kerran. Oliko hopoilla missään vaiheessa peli? Joo, olin kyllä. Erälopput oli paha. Ei jaksanut oikein juosta lopussa. No mut pääasia, nyt on taas hyvä reeniviikko takaa. Mitä aatteet tehdä viikonloppuna? Kyllä se on ainakin kumilätkä heittely, se on varma. Eli frisbee-golfia. Olkalaukkuvaellusta. Hei, bonus kysymys. Tuu vaan kysyä. Mitä tapahtuu Tampereella tänään? Todennäköisesti Leijonien peli mennään katsomaan. Siinä on semmonen plan. Tää laittaako Leijonat kiekkoa reppuun? Toivottavasti. Laitaanko sä kiekkoa reppuun? Mä laitoin tänään yhden kerran pallon reppuun. No niin, kiitos. Kiitos.